Heippulis deippulis ja terveisiä Ilomantsista. Täällä mä oon matkalla ensimmäiselle laavulle tämmöstä metsäautotietä pitkin justiinsa Ilomantsin keskusta jäi taakse ja nyt vaan täällä sitten etsin sellaista välipolkua, mikä menee sitten sinne laavulle ja meinasin siinä laavulla sitten vähän syö iltaruokaa. Ensimmäinen tommonen merkki tuli vastaan, niin nyt ollaan sitten virallisesti retkeilyreitillä. Tuosta lähdetään menemään kohti pitkin Pokoston kierrosta. Olipa hyvä, että tulin tuolta toisesta suunnasta, niin kerkesin jo talsia täältä tänne päähän, kun tuli tuo merkki, että se onkin suljettu, mutta tuolla näkyy noita reittimerkkejä eteenpäin. Tästä vaan eteenpäin. Hienon näköistä suomaisemaa. Tämä on kyllä upean näköistä. Siellä siintää päivän ensimmäinen laavu. Yes. Sieltä korkealta harjulta laskeuduttiin äsken tämmöiseen lehtomaisemaan. Ja hienon näköistä. Pilvinen päivä, niin on aika hämärää ja paljon on tikankoloja puissa ja linnut laulaa. Nyt lähdetään taas kapuamaan tonne harjun päälle. Tuolla jossain menee polku. On nyt täällä toisella harjulla ja täällä on ollut melkein koko matkan tämmösiä juoksuhautoja ja kaivontoja. Näitä menee täällä pitkin matkaa. Tuolla on varmaan jotain korsujakin, mutta ne on varmaan romaat. Täällä mä kuljeskelen tämmösiä harjupolkuja pitkin. Eilinen se loppupätkä siitä
ennen sitä toista laavua niin oli aika pitkälti tietä. Tänäänkin on ollut sellaista mökkitietä. Nyt tää alkupätkä, mutta nyt taas tuli tämmönen harjupolku. Näitä oli tosi paljon eilen siinä. No eilen oli varmaan semmonen 70% matkasta oli tämmöstä harjua. Tuolla näkyy tommoset alhaalla tommoset suolammet. Ei näy oikein kameraa, mutta linnut laulaa. Nämä harjupolut vaan jatkuu ja jatkuu ja jatkuu. Tänään pari tuntia sitten niin tulin tähän Susitaipaleelle ja nyt matkaa meen yöksi tonne Kaunisjärven laavulle. Ja sinne sitten kävelen vielä illan aikana. Tulin tommoselta oikein idylliseltä Mäntykankaalta. Tuo polku kulki melkein koko matkan on tullut tommoista Mäntykangasta pitkin. Sitten se menee tonne. Ja kikku. Täällä on tämmönen biitsi. Tuolla on tupa. Tuolla on laavu. Ja sen jälkeen tupa. Helurei. Tässä Jorhon tuvalla olen ja justiinsa rinkan on pakannut ja siellä on vettä ja urheilujuomaa ja
lähden tästä taivaltamaan sinne Naarvaan päin. Tuonne harjulle taas polku kulkee. Nyt tänään on vähän tuulisempi päivä kuin eilen, niin toivottavasti ei ole ihan yhtä kuuma. Tuolta se tuli. Ja tuonne ollaan menossa. Täällä on toinen vetolautta. On vähän tämmönen tuulinen päivä, niin vaatii vähän kikkailua saada nuo lautat aina kohdalleen tuohon laituriin. Mutta ihan hyvin meni ainakin eka ylitys. No hätä. Hieno paikka on tämä Harkkojärvi on tää nimeltään. Tää on paljon tämmösiä niemiä ja saarekkeita. Tosi tämmönen erämaisen näköinen. Olisi varmaan ihan upea velontakohdekin. Hauskasti tää maasta muuttui tämmöiseksi. Tähän tuli tämmönen koivukuja. Kuljin pitkään tuossa niinku Mäntykankaalla tuommoista metsäautotietä pitkin ja nyt käännyin tänne toiselle tielle, niin täällä on tämmönen koivukuja ottamassa vastaan. Aika hienon näköinen. Tämmönen kiva kontrasti. Onhan tää nyt ihan hieno maisema. Huomenta. Tässä täytyy taas lähteä Taipaleelle. 10 kilsaa on seuraavalle laavulle. Tuossa mökissä olin yötä ja tätä maisemaa ihastelin. Tässä on teille taas aamun maisema. Aurinkorasvat on laitettu naamariin ja aika kuuma päivä vissiin tulossa. Täällä sitä mennään. Mä oon tässä viihdyttänyt itseäni lauleskelemalla. Ja just kun oli menossa oikein ylevä versio tosta Leevi Antti Liivingsin Pohjois-Karjalaan biisistä, niin ihan tosta 20 metrin päästä lähti lentoon hirmuisen iso ukkomehto. Ja raukka törmäsi vielä johonkin oksaan siinä matkalla ja hirveet räpiköinti ja rytinä kuului. Mä yritin sille sanoa, että ei minua tarvitse pelätä, että en minä sulle mitään tee. Mutta sitten mä tajusin, että sehän vaan kyllästyi tuohon kuuntelemaan sitä mun kauheata ulvomista. Että kannattaisi vaan uskoa sitä, että älä riko luonnon rauhaa, älä parjaa, älä pauhaa, äläkä laula Leevi Antti Liivingsiä. Kyllä todella lämmin päivä ja huumaava suopursun tuoksu. Tämän päivän reitti on mennyt enimmäkseen metsäautotietä tai
pientä soratietä pitkin. Sitten tässä on pari ollut tällaista kangasosuutta. Kuivia kankaita ja todella kuuma, kun aurinko läkättää. Tuolla tämän sinisen merkin jälkeen tuolla mutkassa oli vetolossi, mistä tultiin yli. Tää on tää polku kulkenut tän alkumatkan nyt reilun kilsan, niin ihan tätä joenvartta pitkin. Olipa hienoa päästä näkemään tää tälleen kauniissa ilta-auringossa. Tuolla Ryteikän takana, niin siellä on iso suo ja sinnekin on välillä näkyvyys tästä polulta. On kyllä hienon näköistä. Jalkakin kulkee ihan hyvin. Toistaiseksi ainakin. Arvattakaas, kuulkaas mitä. Mä oon nyt kävellyt Ilomantsista Patvinsuolle. Tosta alkaa kansallispuisto. Täällä hienosti noin suokukat kukkii. En tiedä näkyykö kameralla. Semmonen vaaleanpunainen punerrus tässä pitkien pitkospuitten vieressä. Tuonne jatkuu reitti kohti Suomua. Tämmönen on ollut päivän maisema. Tää on melkein koko päivä ollut tätä pitkospuilla kulkemista. Pitkän tauon pidin siinä Teretissä
söin ja join kahvit ja suodattelin vesiä, kun siinä oli kaivo, mutta kaivovesi oli jotenkin niin sakkasen näköistä, että katsoin parhaaksi, että puristan sen ton vedenpuhdistimen läpi. Ei tuu sit mitään pöpöä. Mutta maisema on hieno. Vähän tihkuttelee vettä, mutta tuossa kilsan päässä on joku katos, niin jos nyt enemmän rupeaa satamaan, niin siinä voi sitten pidellä vähän sadetta.